Noi tämän kokoiset, mä pienet vein. Mutta viime Kyllä leirille. tuttuja meillä oli tämmöisiä kanssa. Joo. Kyllä niitä oli. Joo. Satakunta oli parhaillaan, kun kato paritsu. Niin tietenkin, se valtava määrä. Silloin sai vielä silloin sai vielä lampaanlihalla kato hyvin. Enäähän ei saa. Niin, sehän oli kato, kun ne kävi hakemassa, niin sittenhän ne ei maksanut enää mitään. Ei se muuttu kato koko systeemi. Ei uukut tuli siihen. Joo. Niin, kun nämä on tämmöisiä niin pieniä. Saa sinne sisällekin mennä. Se on Haluatko- vanha navetta. Se on vanha Haluatko lypsynavetta. käydä katsomassa Siellä sisään? perällä on isoja tekseleitä, nyt Iso. ei ole poikinut vielä. Mm. Siellä Ei ihan ole vielä- perällä on Vielä tekseleitä. poikii, niin. No niitä ei voi panna ulos. Tuo toinen. Nää. Se on niin Suomen lammasta, kun tämä on tämmöinen. Niin, se on vähän semmoinen rippala. Eikö se pienestä saa poikinut? Sen emo hylkäs, mutta niin paljon huuttiin. Nämä on niinku sisarukset siellä. Olen sitten merkannut tuon, että se on. Ei lähde mihinkään, eihän ne mihinkään. Kyllä mulla viime yön oli ovi auki. Joo, ei, Pieniten pelkätä tuleeko koira. ei ole Pimiä. mitään kettuja eikä semmoisia, Ei ole eikä tässä ilvestä. vielä. Ei ole. Viime vuonna oli tuossa navetassa koko kesän kello. Ei, kun se on tämmöisiä pieniä. Oo. Kaka tulee. Kaka tulee. Oh. Niitä isoja nyt ei näykään. Ne on tuolla tuolla. Näillä ei ole emoja näillä, ne on vierotettu nuo kaksi. Mutta kaksi piti tutti Tuolla ala-ala nyt nuo isot. Häh? lehmät. Ei, lehmät on tuolla. Joo. Aurinkopaista ei onnistu kuva. Joo. Onko ne ammuttu näin? Tuolla ne oli, no tässä